Mitäs meitä löytyykö tätä osia nyt? Siinä löytyy öljypohjan tiiviste. Eiku. Tämä on automaattivaihteista tuota öljypohjan tiiviste. Semmonen on. Sitten täällä on automaattivaihteisto, öljyn suodati. Ja siinä on öljypohjan tiiviste. Semmoset tulee, että siihen vaihdetaan sitten ensi kerran samalla tulilla, niin automaattivaihteisto öljytti. Kun ei tiedä yhtä milloin on vaihdettu, niin nyt ne vaihdetaan. Nyt ne vaihdetaan tätä. Ne on hyvä vaihtaa tässä. Hyvä tässä ennen talon venekin vaihella. Niin. Kaikki mahdolliset huollot tehdään samalla kertaa. Ei tarvii sitten murehtia. Joo, se on tiistai. Tiistai päivä ja siellä on Iisalmen Sanomat tehnyt jutun pottukoirasta vinkki keskusrikospoliisille. Ne laittaa mulle sähköpostia, että tämmönen juttu, ja sitten pyytivät, että olisiko sitä videota. Videon linkkiä ja tuota. Iisalmen Sanomat on ihan siksi tehnyt tämän, koska tämä on niin huvittava tämä koko juttu, että minä voin linkittää nyt tähän videoon sitten tämän pillupoliisiajun. Tiellähän se on. Tiellähän se nyt tämä kuuluisa ajelu on. Kuuluisa ajelu on ja linkattaa se tähän videoon nyt, kun sitä monet on vielä kysellyt, niin siellä se pottu mennä. Pillupoliisi tulee täältä, se pillupoliisi tulee. Tuokki on nyt tuo Joonin kaapa homma lähtenyt liikkeelle, että se Joonikin nyt se huomannut ja siinä on 21 jakkoa jo. 1612 tykkästä on kasassa. Onhan siinä pari viikkoa vielä aikaa. Katsotaan, että miten käypi. Ja tästähän... Otettapas tuo kamera tuohon. Niin tuostahan se tullo sitten hyvä spesiaali. Onko se sitten 23, se on ihan sama, mutta tuostahan tullo sitten hyvä spesiaali, että lähettää hakemaan 1100 kilometriä ajetta yhden pottupussin takia, niin siitähän saa ihan hyvää spesiaalia aika ja erilaista, että ne ei ole nyt niitä samoja, että minä en halua niitä tehdä, että chili-hommat on nähty. Katsotaanpas postiosuus. Ei videolle tuota. Siinä on ihana pinkki kirjekuori. Moi pottukoira, piensi sut sitten. Videolla on jonka teet torstain pätkiä mikki kannaketta välissä ja... Pysäätin kohdassa 10.55, pysäätin siihen ja piirsin, eikä ookin aika hieno. Saa näyttää video. No suottapa sinä olla vähän, suottapa sinä vaikka olla pottukoira. Tuommoinen ratti. Kato, perkele, sinähän valo. Ratti avoimen perään, jossa on valo. Laitetaan talteeseen. Sitten on kirjekuori. Moro pottu, oot paras tupettaja, jonka tiin ja on katsonut sun kaikki videot. Ne ovat ihan parhaita. Laitatko pari tarraa tulee? Semmoinen. Joo, laitetaan tarroja. Ja aina kun on kirjekuori mukana ja siinä osoitteet ja nuo, niin tarroja tullaan kyllä. Ja siellä on laitettu kansa. Siinä on kanssa kirjekuori. Ciao Pottu, täältä kirjoittelee Iisablanainen fani. Olen seurannut sun videota noin yli vuoden. Videosi ovat hauskoja ja viihdyttäviä. Joka aamu kun herään näin videosi ja katson sen. Onnittelen sinua kohta tulevasta 23 000 tilaajasta. Voisitko laittaa tarroja tulaa? Joo, sinnekin laitetaan tarroja kun kirjekuoro on.
Siellekin on kirjekuori. Ei saa lukea video. No sitä ei lueta sille. Ja vielä on yksi. Paljon on nyt postia tullut. Nyt ruvennut paljon tulemaan, kun se on nyt se restaurantti ja se posti, niin sinne on helppo lähettää. Sielläkin on kirjekuori. Lue videon. Moro Pottu. Olen lähettänyt sulle ennenkin fonipostia. Jutut on parhaita ja olen katsonut kaikki videosi. Lähetätkö niitä uusia tarroja mukana tulleisen kirjekuoreen? Terveisiä Brunolle ja Jaskalle. Jaska. Jaska lintu perki. On tuli saapunut jo Betlehemiin. On saatana tuli saapunut Betlehemiin. No niin. Tää ollaan soikussa. Ollaan. Tää jää tuossa aikaisemmin, niin ollaan sitä jo tuossa aikaisemminkin on tuossa toivussa. Yhdessä täällä. Nyt on se hyvä juttu, niin minä saan sitä entisestä öljypohjasta rahat takaisin. Minä tänne laitan sen posti, niin minä saan rahat siitä takaisin, sitä öljypohjasta. On hyvä homma. Mennään mitään, mennään. Mitä se vaatuu? Mitä tapahtuu? Minä löysin uuden öljypohjan. Siinähän ei oo mitään ku 50. 50 maksaa vielä alo. Vitosen halvempi on tämä pohja nyt, minkä löysin kun tämä edellinen. Niin. Eihän se mitään. Kyllä se siitä. Tuon sen sitten ja ei kun tuon paikalla ja sitten ajetta nyt maailman breakerit on ympäri. Ja näin. Sitten passaa passaa Joonin kaapassakin lähtee käymme, kun öljypohjat on kuntoisia näin. Jos nyt ne tykkäset on mulla tää. Potu pikku siima. Mutta tulla alla vaan ei ole sitten siima. Sieltä löytyy semmonen veijari, että saa oksat pois. Se on vaan, että helökin kelö. Nyt meillä on siellä kamera on Aato ulkopuolella ja mikki on sisällä. Kyllä se on sitten niin parempi pitää Aaton sisällä tuo. Ei se pysy tuo imukuppi tuolla ulkopuolella kiinni. Vittu, se tipahti tielle. Kyllä se varmaan nahle tuli. Ei se katkenut tuo kamera. Ei se katkenut tuo nahle, kun se tipahti. Kyllä mulla on semmonen pikku pelko ollut, että se varmaan tipahtaa, mutta se vaikutti, että se niin jämäkästi tarrattu tuo imukuppi, mutta ei se pysy. Ei se tulla ulkopuolella pysy kiinni. Tämä kamera nyt tuohon tielle, niin saman tien pysähtyi Aato siihen tiesiin, kun vittu kyttemään tuota kamerata. Sitten kun minä tulin ja hajin sen kameran, se Aato lähti saman tien ajamaan. Ja lähellä, että GoPro meni nyt paskas. Aatot ajoi sen yli justiinsa. Se meni just, kato, tuosta Aato ali. Renkkahin välistä, että ei osunut. Kari, jos olisi koettanut se minun kameran ottaa, niin sitten olisi tullut vähän muutakin materiaalia. On ne nuo ihmiset vittu roistoja saa. Roistoja on ihmiset samaan tien, kun vittu jotta tipahtaa Aatosta, niin jää hän kytteemään vittu. Joo, minäpäs näytän minkälainen tämä uusi GoPro-kiinnitys on. Se on tämmönen imukupila. Tämä sopii ikkunalta, mihinkä nyt vittu laittaakin kiinni ja
Tästähän pystyy sitten pyörittämään. Tästä pystyy sitten pyörittämään tämän osan pois ja sen saa kanssa sitten tuollaisella ruuvilla kiinni, kun on kameroita, jossa kamerossahan on tavallisessa kamerossahan on tämmönen ruuvikiinnitys. Tai sen saa sillä myös ja tällä saa sitten tällä adapterilla niin sen GoPro siihen. Ja tuota tätä pystyy pyörittelemään tätä kulumaa vaikka minkälaisesta, että sen saa oikeastaan miten vuo aina kiinni ikkunaa tai mihinkä laittaisi. Ja sieltä kulumia vaikka kuinka paljon tässä. Pystyy pyörittämään ympäri ämpäri ja näin poispäin. Digitarvike.fi, sieltä minä tilasin tämän. Paljonko tämä maksoi nyt? Parikymppiä. Ihan hyvä kiinnikin, niin sop aattoon nyt eri kulumaa. Harmi, kun sillä ei se sillä ulkona. Ulkopuolella se ei tosiaan pysy tuo homma, mutta Onpahan koetettu. Ei sitä tule mistä niin hyvää aloitilla kuin tuosta reenin jälkeen, jos pillua ei lasketa. Pillustahan se ihan paras aloitila tullut, mutta mutta sitä jos ei lasketa, niin kyllä reenin jälkeinen aloitila niin on se mahtavaa. Ei voi muuta sanoa. Siitäkinhän mulle on paljon laitettu viestiä, että madala. No pitäis madaluttu aatto, niin pottuuko ei kiinnosta paskan verittonu aaton madalukset sun muut höpötykset, että ne on ihan höpötyshommia ne madalushommat. Sen takia niitä nimenomaan noita öljypohjia männä, kun niitä madalettaa noita aatoja ja rävelettä. Mulle on tärkeä se aaton tekniikka, että se toimii ja ei voida nesteitä ja näin. Ja siksi sitä öljypohjaa sinä laatelilla nyt. Se kunto, ne on ne tärkeimmät jutut, eikä mitkä helvetin aaton madalukset. Madalaste. Voi hyvänen aika tuossa, hei mun madalus. Mitä järkeä siinä enää, kun sä et pysty sillä aatolla ajamaan mihinkään. Kun tuotakkihan on madallettu jo entisten omistajien toimesta, niin minä kun mökillä käyn, niin sillä on pikkuinen hiekkatien pätkä, niin kävelyvahti ja se on ajettava. Rohissa on joka kohta ja sillä tullut tän nyppylöitä, niin rohina käy mua. Se siitä madalluksesta. Tein itse öljypohjahalakin ja öljyt pihalle, siinä aina se lopputulos sitten. Tein itse. Puskuri jää vittu parkkipaikalle. Voi voi. Sitten kun katsoo tätä nykyajan touhua, kun niitä revelettää noita aatoja, niin vaikka tuommoisiakin mersuja, mikä mulla on 124, niin ne on kaikki ihan identtisiä toisista. Ensin madalletta, sitten värjättää kaikki lamput mustas ja tätä rattoa se jatkuu. Niin minkä takia ne pitää, niin sitä minä en ymmärrä, että miksi pitää kaikki tehdä niin kuin muut tekee? Nuaata on semmonen kuin se on nyt ja sillä sipuli. Se ei sitä muutu miskään, minä en rävelä sitä yhtä. Eikä minua ei kiinnosta paskan verittua muiden mielipiteitä, että onko se aato liian korkea, vittu, onko siinä vieränväriset lamput vai sun muuta paskoa. Se on semmonen kuin se on vittu ja sillä sipuli. Niin silloin kun oli sinkku, niin minä kun asuin yhdessä talossa, niin siinä on yksi varattu akka asuu naapurissa tai pariskunta, niin minä nussin sitä akkoa aina niin illalla pyykkituvassa. Huvittavaa sinällä sitten, kun minä aina juttelin sen pariskunnan kanssa. Se ukka, kun aina kyseli kuulumisia, niin mitähän se on sanonut, kun on sanonut, että ihan hyvin tässä on mennyt, että nussin eilen illalla sun akkos pyykkituvassa. Oiskohan tuo uskonut? Mutta todennäköisesti se olisi voinut ottaa sen vitsinä. Vitsinä, mutta tosiaan sillä on semmonen vaimo, että siellä oli hamme alla juhannus. Juhannus niin sanotusti. Ja eihän pottu voinut vastustaa kiusausta. Eihän pottu voinut, kun tarjottiin kerta, niin eihän enemmän nyt voinut vastustaakaan sitä.